Tervetuloa takaisin kaupungin raiteille. ESKA, eli Espoon kaupunkirata, on vuosina 2023–2028 rakennettava rautatiehanke. Leppävaaran ja Kauklahden välille rakennetaan 2 raidetta lisää, minkä jälkeen Pasilan ja Kauklahden välillä on 4-raiteinen rata. Mutta ennen tilanteen eskaloitumista onkin hyvä selvittää, että miltä radan varrella näyttää nykyään. Tervetuloa mukaan! Aloittakaamme matkamme Leppävaarasta. Tänne päättyy Leppävaaran kaupunkirata ja sitä liikennöivä lähijunalinia A. Tulevaisuudessa täältä raiteelta kaupunkijunien matka jatkuu kohti länttä. Kaukoliikennettäkin palveleva Leppävaara on yksi Suomen vilkkaimmista rautatieasemista ja eräs HSL-alueen merkittävimmistä joukkoliikennesolmuista. Pian juna- ja bussiliikenne saavat rinnalleen ratikkaliikenteen, kun pikaratikkalinja 550 aloittaa. Leppävaaran aseman seutua hallitsee kauppakeskus Sellon jykevä julkisivu. Sellon vaikutus on niin suuri, että etenkin nuorten junamatkustajien voi kuulla viittaavan asemaankin nimellä Sello. Kaupunkiraiteella ei kuitenkaan suosittele tällaista toimintaa kenellekään. Kilo, Suomen kevyin asema, sijaitsee keskellä samannimistä kaupungin osaa. Kilon erikoisuutena voi pitää hienoa kellotornia laiturialueen länsipäässä. Toivottavasti säilyy ESKA-hankkeesta huolimatta. Nimikylttiä lukiessa saa sen käsityksen, että kilo on kilo molemmilla kotimaisilla. Kuulutuksesta saamme kuitenkin kuulla asian oikean laidan. Kilo. Kilo. Keran maisemia voisi luonnehtia industrial-henkisiksi. Matalia laitureita, harmaita laiturikatoksia. Aseman ympäristöä somistavat lukuisat teollisuus- ja varastorakennukset, joista merkittävä osa on kuitenkin tyhjillä. Jos haluat tietää, miltä maamme näyttää ihmisen jälkeen, tule Keraan. Muutos on kuitenkin edessä, ja Kerassa se on paljon suurempi kuin muualla tulevan kaupunkiradan varrella. Alueelle rakennetaan asuntoja 14 000 ihmiselle ja noin 10 000 työpaikkaa. Ensimmäiset asukkaansa Kera saa arviolta vuonna 2024. Kauniainen. Grankalla. Kauniaisten asemalla voi vielä aistia perinteikästä pikkukaupungin aseman charmia. Edelleen paikalla olevat sivuraiteet kertovat entisaikojen tavaraliikenteestä. ESKA-hankkeen myötä muutos on kuitenkin tulossa, joten vanha asema kannattaa käydä kokemassa nyt. Kauniaisten asema sijaitsi muuten alun perin Espoossa. Kauniainen nimittäin itsenäistyi vasta vuonna 1920. Siitä lähtien Kauniainen on ollut vähän erilainen kuin muut. Täältä löytyy esimerkiksi pääkaupunkiseudun ainoa sale. Koivuhovi on toinen Kauniaisten kaupungin alueella sijaitsevista asemista. Tosin
aseman läheisyydessä asuu myös paljon espoolaisia. Tässä aseman eteläpuolella on kuuluisa kauniaislainen asuintalo, joka on yhteydessä muuhun kaupunkiin vain rata-alueen välityksellä. Raskaan raideliikenteen nopeudesta puhuttaessa unohdetaan usein, että kukaan ei asu asemalaiturilla. Koivuhovissa näin näyttää kuitenkin olevan. Tuomarila sijaitsee jyrkässä mutkassa, minkä ansiosta se tarjoaa pääkaupunkiseudun ehkä edullisimman tavan aistia lontoolaista tunnelmaa. Junassa voi nimittäin kuulla kuuluisat sanat Mind the gap. Varo junan ja laiturin välistä rakoa. Tänk på avståndet mellan tåget och plattformen. Please mind the gap between the train and the platform. A-B-kausilipun omistajien on kuitenkin syytä huomioida, että olemme C-vyöhykkeellä. Olemme siis syvällä Espoossa. Espoo. Espoo. Tämä onkin nykynäkökulmasta hieman hämäävästi nimetty. Olemme siis Espoon keskuksen kaupunginosassa. Alue on Espoon vanhaa kirkonkylää, minkä vuoksi asema on koko olemassaolonsa ajan kantanut kunnan nimeä. Espoon keskus on edelleen Espoon hallinnollinen keskus, vaikka kaupungin toimintoja on viime vuosina siirretty muualle. Alue on tunnettu erityisesti purettavasta kaupungin talosta, joka on ollut vuosia tyhjillään. Maalaiskylän tunnelmaa tältä asemalta ei löydy enää kuin vanhasta puisesta aseman rakennuksesta vuodelta 1903. Satunnainen matkustaja voisi ihmetellä, miksi Espoon asemalla on peräti 4 laituriraidetta, vaikka normaalisti junat kulkevat vain laitureilta 1 ja 2. Laituria 4 käyttivät E-junat ennen linjan pidentämistä Kauklahteen vuonna 2007. Laiturista 3 edes me emme keksi mitään sanottavaa. Kuitenkin kaupunkiradan rakentamisen myötä raiteet 3 ja 4 ovat tulevaisuudessa kovassa käytössä. Kaukojunien pysähdykset Espoo menetti vuonna 2015, jolloin Turun junien seisahdukset siirrettiin Leppävaaraan. Kauklahti. Olemme saapuneet matkamme päätepisteeseen 24 kilometrin päässä Helsingistä. Tämä oli vilkais maalaiskylä ennen rautatietä, mutta rautatien myötä tänne tuli myös merkittävästi teollisuutta. Nykyisin Kauklahti on E-junan pääteasema. Nykypäivän lähijunamatkustaja tulee tuskin ajatelleeksi, että Kauklahti on toiminut Suomen ja Neuvostoliiton välisen junaliikenteen raja-asemana. Porkkalan vuokra-alueen aikana vuodesta 1944 vuoteen 1956 Kauklahti oli läntisin asema ennen vuokra-alueen rajaa. Onneksi nykyään U-junan nousemiseen ei vaadita matkalippua kummempia propuskoita ja maisemiakin saa katsella. No niin, päästiin kökkeliin. On aika päättää videota ja päästää teitä takaisin pätemään omiin somekanaviinne. Mutta malttakaa vielä hetki.
Tämä pelto tässä Espoon ja Kauklahden välimaastossa on niin erinomainen pelto, että tänne avattu seisake sai nimekseen pelto. Pellon seisakkeesta ei ole syyskuussa 2022 jäljellä mitään merkkejä, joten teidän täytyy vain uskoa, että tässä se oli. Tämäkään maisema ei kuitenkaan pysy entisellään. Toki ESKA-hankkeen myötä raidemäärä tällä paikalla kasvaa joka tapauksessa 2-4. Mutta sen lisäksi Pellon ex-seisakkeen seutu olisi suunnittelupöydällä makaavan Espoo-Salo oikoradan erkanemiskohta. Kaupunkiraiteella jää seuraamaan tilannetta. Uudestaan N, Y, T, nyt. Pidetään Espoo kaupunkiraiteella.